tulossa. Ja nyt täytyy muistaa yksi asia. Kun hän tulee takaisin, niin hän tulee toisille pelastajana ja toisille tuomarina. Jos sä menet kirkkoon, niin kuin moni suomalainen tykkää mennä kirkkoon. Ja he tykkää kuunnella näitä pääsiäisenä tai jouluna. Niin sielläkin puhutaan jo uskon tunnustuksessa. Istuu isän oikealla puolella, tulee tuomitsemaan eläviä kuolleita. Muista, että Jeesus ei ekologi setä, joka tarjoaa namuja kaikille ja on mukava heppo ihan kaikkiin sun tarpeisiin. Hän on myös tämän maailman tuomari. Ja nyt meillä on tuomari. Mietipäs nyt mielessä, jos Jeesus tulisi nyt ja sanotaan, että tämä maailmanjärjestys loppuisi siihen. Hän pistäisi valkea valtaistuimensa. Kaikki kansat koottaisi hänen eteensä. Siinä joukossa, jolle sanottaisiin näin, sinä minun hyvä uskollinen palvelijani, tule minun isäni iloon. Vai olisitko sinä siinä joukossa, jolle sanottaisiin näin, sinä kelvoton, et halunnut uskoa evankeliumia, mene pois siihen ikuisen.